Moi! Mulla olisi vaihdossa kollie. Sillä on 3 magneettia ja mä haluan siitä koirapetsin. Ja tässä se nyt tulee. Mulla on näitä 2, joten mä haluan luopua tästä toisesta. Tässä ei ole mitään likaa. Ja täällä on 2 magneettia ja 1 suussa. Ja sitten mä haluan tästä koirapetsin. Mä voin lähettää ekaa ja osoitteen laitetaan 1. Ja tän voi varata. Laittakaa vaan kommentteihin, niin kun, että haluan ton tai jotain sinne päin. Ja sitten mä sitten ajattelen, että laitan sitten tohon deseen, että kenelle se on varattu. Ja ensimmäinen, joka sanoo sen tai laittaa kommenttiin, niin sitten se voi varata ton. Anteeksi tää valoistus, tää on vähän huono, mutta toivottavasti on jonkinlainen valoistus, että onko tarpeeksi hyvä. Mutta ei se välttämättä haittaa nyt, toi on tommonen. Kiitti, ei mulla sit muuta.